Suomen maatalous on kriisissä. Lähdimme Levelin kanssa Etelä- ja Keski-Pohjanmaalle selvittämään, mitä se käytännössä tarkoittaa. Valtamediassa Suomen maataloutta käsitellään usein hyvin suppeasta näkökulmasta, ja monet toimittajat ja päättäjät tuntuvat suhtautuvan melko välinpitämättömästi siihen, ettei Suomessa lähivuosina välttämättä enää ole hyvinvoivaa ja toimivaa maatalousyrittäjyyttä. Vierailimme 4 eri maatilalla ja haastattelimme maatalousyrittäjiä aiheesta. Halusimme kuulla, mitä tilanpitäjät itse ajattelevat maatalouden alasajosta ja hallituksen ja EU:n asettamista maatalouteen kohdistuvista tiukoista rajoituksista ja säädöksistä. Projekti on toteutettu yhteistyössä Valta kuuluu kansalle -puolueen kanssa. Ensimmäisenä suuntasimme Luopajärvellä sijaitsevalle Koskenojan maitotilalle. Eli mä oon Vuorolla Liisa ja me ollaan Koskenojan tilalla. Ja tämän tilan on perustanut mun miehen isovanhemmat vuonna 1931. Täällä meillä on robottilypsy ja reilu 200 lehmää ja 4 robottia lypsää niitä sitten. Millaista se on se arki täällä? Millainen on sun tavallinen arkipäivä? No, niin kuin mainittiin tuossa, että työt ei lopu. Mä nousen aamulla 5. Välillä vähän tyyny kyllä pitää pikkusen hyvin otteessaan, mutta pääsääntöisesti 5 tänne navetalle. Juottelen vasikat, siivoan parret, vahdin tuommoiset avustettavat lehmät. Mulla on aika paljon myös noita tietokonehommia, eli täytyy kaikki esimerkiksi, jos tehdään siemennyksiä, ne kirjataan. Eläinlääkäri käy 2 viikon välein tekemässä tiineystarkastuksia, hedelmällisyystarkastuksia. Kaikki semmoiset asiat kirjataan. Sitten iltapäivällä alkaa taas niinku uudestaan täällä niinku ne päähommat niin sanotusti. Et vaikka ollaankin robottilypsyssä, niin me puhutaan edelleen aamulypsystä ja iltalypsystä, vaikka nuo lehmät kulkee 24/7 käytännössä tuolla lypsyllä. Siis mehän oltaisiin ihan idiootteja, jos me kohdeltaisiin huonosti noita eläimiä. Ei kai kukaan voi olettaa, että me pidettäisiin lehmiä sen takia, että me niitä kohdeltaisiin jotenkin huonosti. Tilan eläimet voivat siis hyvin. Mutta entäpä viljelijät? Miten maatalouskriisi näkyy Koskenojan tilalla? No kyllä se näkyy käytännössä siinä niin kuin katteena, mitä tästä hommasta tällä hetkellä oikeasti jää. Et yksinkertaisesti kaikki on tietoisia nyt siitä, että minkämoinen niin kuin tuotantopanosten hinnan korotus on niin kuin tapahtunut tänä vuonna. Ja se hintakorotus ei todellakaan ole siirtynyt vielä tuohon maidon hintaan. Niin kyllä se menee miinuksen puolelle tällä menolla pikkuhiljaa tuo kate, mitä meille jää siitä maitolitrasta. Ja mietitäänpä 5 vuotta taaksepäin aikaa. Ei todellakaan vielä ollut niin kuin mitään ajatustakaan näin järkyttävästä kriisistä kuin missä nyt tällä hetkellä ollaan. Niin, eli te ette edes ajatellut sitä silloin, kun te tämän perustitte? Ei todellakaan. Silloin on ollut viesti varsin selkeä koko ajan, että joo, maitoa, sitä tarvitaan. Enkä mä tiedä, edelleenkin tietyt kanavat tuo esille sitä, että kyllä maitoa tarvitaan. Mutta kyllä välillä jo näinkin positiivisen ihmisen kuin minä itsekin olen, niin välillä hiipii kyllä semmoinen, että ei helkkari vieköön, että mitähän tästä tulee. Niinpä. Ja mitä sä ajattelet, jos todella käy niin, että Suomen maatalous vedetään alas, niin mitkä on ne seuraukset? Huhhuh. En mä haluaisi kuvitella, mitkä ne seuraukset on. No seuraavan tommosen isomman pandemian koittaessa, niin ei suomalaisilla ole ruokaa, mitä syödä. Se on ainakin semmoinen seuraus. Kriisi on siis todellinen. Onko tähän olemassa jonkinlaista ratkaisua? No, tällä hetkellä maidon hinta taitaa olla niin, että se on 34,7 senttiä on niin kuin perusmaidon hinta. Ja kerran kuukaudessa tulee se maitotili ja se asettuu tonne. No välillä se on ollut alle sen 36 senttiä, koska meillä on ollut huonot pitoisuudet, mutta sitten taas välillä se on mennyt yli sen 36,7 senttiä, koska on vähän paremmat pitoisuudet. Mutta oikeasti se on suhteellisen vähän, kun ajatellaan, että mitä,
mitä tuota niin, niin mikä työ me sen litran eteen tehdään täällä, niin se on kyllä aika vähän siihen nähden, kuin mitä sitten siellä kaupan hyllyllä maksaa ne tuotteet. Todellakin kyllä kaupan asema on ehkä turhan vahva tällä hetkellä, että koska sinne ne pystyy tekemään niin pitkiä sopimuksia laatimaan ja tuota niin, niin vähän niin kuin sanelemaan, että no okei, että jos et sä tolla hintaa meille sitä myy, niin me voidaan ottaa sen toisen tuote tänne hyllyyn sitten. Niin niinhän se ei saisi todellakaan olla, että kauppa sanelee sen hinnan, minkä niin kuin siitä meidän omasta tuotteesta otetaan. 10 senttiä, kun tulisi lisää hintaa tällä hetkellä, niin pysyisi pää pinnalla paremmin. Eli ei puhuta mistään niin kuin hirveän isoista. Ei todellakaan. Minkälaisia vaikutuksia EU:hun liittymisellä on ollut? No toihan se ihan valtavasti paperitöitä lisää, EU:hun liittyminen meille. Ilman esimerkiksi ProAgrian apua, niin me ei oltaisi niin kuin todellakaan kykeneväisiä kaikkia sitä byrokratiaa niin kuin pysymään ajan tasalla. Et yksi asia, mitä niin kuin, jos saisi toivoa, niin olisi se, että kun tehdään joku päätös, niin siinä pysyttäisiin sitten, eikä niin kuin, siis nyt on niin kuin niin lyhyellä aikajänteellä niitä asioita, että semmoinen pitkäaikainen suunnitteleminen on aika mahdotonta. Että siis niin kuin, ok, hyviä asioitakin on tullut sieltä, mutta se, että joku asia päätetään nyt näin, niin sitten se vaihtuu kuitenkin seuraavalle kaudelle näin. Niin ei pieni viljelijä pysy mukana niissä jutuissa. Et onneksi meillä on näitä sitten avustavia näitä asiantuntijoita, joita pystytään käyttämään. Ilman heidän tukea, niin tämä olisi kyllä melkoista viidakkoa. No kyllähän siis ilman MTK:ta me oltaisiin vielä syvemmässä liemessä taatustikin. Että kyllä siellä niin kuin vaikka moni sanoi, että mitä ne muka tekee, mihinkä ne meidän jäsenmaksut menee, niin kyllä todellakin siellä tehdään sitä työtä ihan valtavasti. Sitä tausta- ja pohjatyötä just näitä kaikkia päätöksiä, niin siellä ollaan kyllä niin kuin todella asialla. Että se on myös pitkälti aika näkymätöntä se työ, mitä siellä tehdään. Että sitten jos olet itse jonkin verran sisällä niissä MTK-hallintoelimissä tai niin kuin just johtokunnissa, paikallisjohtokunnissa tai muuta, niin sun ehkä tulee vähän tarkemmin seurattua ja oltua selvillä niistä asioista. Mutta jos niin kuin, sä oot vaan rivin jäsenmaksaja niin sanotusti, niin siinä saattaa tulla mieleen semmoinen, että no voi helkkari vieköön, että turhaa mä tätäkin maksan. Mutta en ole kyllä tähän mennessä kokenut turhaksi niitä maksuja. Kyllä siellä todella hyvää työtä tehdään. Kiitos tuhannesti Koskenojan tilalle haastattelusta. Hyvin nukutun yön jälkeen matkasimme Keski-Pohjanmaalle. Päivän ensimmäinen tila oli Kaustisen Köyhäjoella sijaitseva Anttilan maitotila. Perillä meidät otti vastaan tilan isäntä Toni Anttila. No tämä tila on varmasti parisataa vuotta vanha ja on tässä varmaan 6, 7, 8 polovia. Mä oon 95 Oulusta tullut agrokikoulun jälkeen ja armeijan jälkeen tähän kotitilalle ja ruvennut tässä lypsähän lehmiä ja siitä se on sitten lähtenyt, että tässä on niin kuin 400 vuotta kakkua lusittu. Monia vyötä on vetty kirjalle, mutta joissain kohdilla ei pysty enempää säästää, että tulee vain niin kuin raja vastaan, että jossain vaiheessa tuotanto sitten loppuu, kun tarpeeksi on säästetty. Miten tai mistä just teillä säästetään? No kyllä sitä joutuu ruveta ajattelemaan, että ensimmäisenä säästetään vaikka lannoituksesta. Sitten pitää ajatella rehuista, ihan niin kuin kaikesta. Jopa yksittäinen kattolamppu tuvassa joutuu panna pois päältä, että tulisi se niin kuin säästöhyödyksi, vaikka ei se justiin pikkuinen korsi siihen kekoon mitään autakaan, mutta kyllä se jotain sitten jossain näkyy. Aivan, eli ihan aktiivisesti koko ajan mietit näitä? Kyllä, ei se päivittäin mielessä ole, mutta se on niin kuin selkä ytimessä, että se tulee automaattisesti ne säästökohteet katsottua, mitä tarvii. Miten kauan tämä on ollut tämä tilanne näin niin akuuttina? No varmasti sieltä lähtien, kun Venäjän raja meni kiinni ja maidon hinta rupesi tippumaan, että se on vuosia ollut tämmöinen. Eikä tässä varmasti niin parempaa ole näköpiirissä, että tällään mennään niin kauan, kun ihmiset vaan jaksaa. Joo.
No varmasti itselle helpoin ratkaisu olisi se, että lähteä palkka töihin johonkin muualle ja lopettaa tämä tuotanto, mutta taas sitten, että kun se on vähän verisä tämä tuotanto kumminkin ja tämä tilanpito ja tämä niin kuin sukutila, että tässä on niin kuin tavallaan sukurasitteet päällä, vaikka ei niitä rasitteena tarvitse niin kuin ajatella, mutta ei tässä oikeastaan ole mitään sen kummempaa helppoutta, että pitäisi vaan se maidon ja lihahinta saada ylöspäin ja tuotantokustannukset alaspäin, niin siitä se tulee kaikki. Niin, eli et ei kuitenkaan niinku sen vaikeampaa tavallaan se, miten se niinku ongelma ratkaistaisi. Ei oikeastaan, se on ihan yksinkertaista matematiikkaa, että se on vaan, niin, että yhteen ja vähennys, ja jos ei viivaalle jää mitään, niin se loppuu, ja jos jää, niin se jatkuu. Kuinka suurista summista siis puhutaan? En tiedä, joku on puhunut 10 sentistä ja joku 20, että mikä se kellekin sitten on, että ei se 20 huono, jos se on niin kauan ollut. Se on niin kauan ollut tuota huonossa hapensa maidon tuotanto, että 20kin voisi olla ihan kova sana. Koskenojan tilalla saamme kuulla, kuinka MTK tekee paljon töitä kulissien takana. Onko MTK kuitenkaan tehnyt tarpeeksi ahdingon helpottamiseksi? No kyllähän varmasti MTKkin on sitä sapelia kalistellut, mutta ei näköjään tarpeeksi, kun tässä tilanteessa ollaan. Että mä olin aikanaan MTK-yhdistyksen sihteerinä ja paljon kuulin kaikenlaista asiaa ja muutama vuosi sitten on jäänyt sihteerin tehtävästä pois ja edelleen huolestuneet viljelijät Jokilaaksosta soittaa ja kertoo hätäänsä. Mutta ei tässä voi ketään auttaa, kun samassa tilanteessa on itsekö muukin. Hmm. Minkä takia sä jäit sieltä pois? No mulle vaan niin kuin tuntuu, että riittää homma. Okei, näet sä, että ihmiset maksaa turhaan niitä jäsenmaksuja? No itsekin ollaan maksettu jäsenmaksuja ja en mä tiedä, kyllähän siinä on jotain hyötyä, mutta mä oon lopettanut itse jäsenyyden ja kaikki, että sen verran se minuun vaikutti. Eli sä koit, että et saa jäsenmaksuilla vastinetta? En saa vastinetta. Mikä on Tonin suhtautuminen EU:hun? Miten mahdolliset säädökset näkyvät Anttilan tilalla? No se on ihan sama, että meillä näkyy kuin muillakin, että kyllähän kaikkia säädöksiä, niitä, mitkä meitä koskee, niin pitää noudattaa. Ja kyllähän ne näkyy peltoviljelyn lannoituksena, eläinten korvamerkissäminen, kaikki tällä, että samassa veneessä ollaanko muukki, että kaikkia noudatetaan mitä pitää ja tarkastajat käy kontrolloimassa, että on noudatettu. Onhan sieltä varmaan jotain hyvääkin tullut, mutta jos se on ensinnäkin tuonut sen niin kuin tuottaja ahdingon tänne, niin kyllähän se on selvä suhtautuminen, että se on sitten negatiivinen. Miltä Suomen maatalouden tulevaisuus näyttää? Onko tällä kehityksellä enää mahdollista jatkaa toimintaa? Sehän on pakko lopettaa, jos niin rahatilanne sillä lailla sanoo. Ja jokainenhan joutuu ajatella omakohtaisesti, mitä tekee. Että ei siinä oikeastaan, se pitää ajatella sitten, kun tilanne on konkreettisesti päällä, että mitä tehdään. Nyt on oikeastaan turha sillä ajatella, että mihin ryhdyn, että katsotaan sitten päivä kerrallaan. No me maajussit varmasti eletään sillä omalla ruoalla, että me saadaan sen verran tuotettua itsellemme, että me eletään, mutta eikö se ollut tuo ulkomaalta tuonti nyt semmoinen niin päivän sana, että siihen on laskettu sen varhan paljon, että syökö joku niitä ulkolaisia, niin minä ainakin syön suomalaista. Niin, mutta mä oon ymmärtänyt, että tämä ongelma ei kuitenkaan koske pelkästään Suomea, niin mitkä on sun tulevaisuuden näkymät? Tuleeko meillä mahdollisesti ole jonkinlainen ruokapula tässä, jos esimerkiksi vaikka koko Euroopasta loppuu yhtäkkiä ruoka? Mutta eihän tähän tilanteeseen muuta keinoa ole kuin nälähätä. Ja totta kai pitää ruoka loppua, sitä ruoantuottajaa haristetaan niin paljon, että se ruoka pitää loppua, että sille tulee arvo. Ja silloin niin maajussein tekemillä työlläkin on tarkoitus joka alalle. Ja se pitää vain loppua sitten, jos ei muuta keinoa tule. Aika monet ajattelee, että ei tämä nyt tällä hetkellä kosketa niin kuin itseänsä, varsinkin kun mäkin olen Helsingistä kotoisin, niin siellä niin kuin stadilaiset ajattelee vaan, että eipä tässä mitään hätää ole. Mutta pitäisikö sun mielestä meidän stadilaistenkin huolestua tästä tilanteesta? No kyllähän sitä voisi ainakin, mä en tiedä tarviiko huolestua, mutta ainakin voisi ajatella sillä, että mitähän se tulevaisuus on. Että miten sitten kun suomalainen ruoka loppuu ja jäähän se ulkolaisen varhaan, niin mikä se on sitten tilanne ja kuinka kallista se sieltä ulkomailta on tuoreessa tänne. Pystyykö sitä ostaa, että pitääkö vain jokaisella olla oma pikku ryytimaa kumminkin Suomessa, että saa se oman ruoan täältä. Ainakin tuolla valtamediassa niin tuntuu, että siellä on semmoinen käsitys nyt tällä hetkellä elää, että tämä suomalainen maatalous olisi niin kuin hirveän jotenkin
epäystävällinen ympäristölle ja se kuormittaisi paljon ympäristöä ja tulee päästöjä ja kaikenlaista. Niin mitä mieltä sä oot tästä, että tuntuu, että kaikki nämä syyt pistetään Suomen maatalouden piikkiin? No, mutta niinhän on varmasti tehty aina, että on pistetty maatalouden piikkiin ja pistäköön. Ei se sillä lailla niin kuin minua haittaa, että ja lopettakoon sitten syömisen ja kattokoon semmoisen elintarvikkeen itselle, joka ei sitten saastuta yhtään mitään, mutta syöhän me suomalaista ja omaa puhdasta tuotettua ruokaa ja antaa heidän olla millä mielipiteellä hyvänsä. Mitä sä arvelet, mikä on meidän omavaraisuusaste? No ainakin kun katsoo noita kauppoja, niin kyllähän sieltä välillä on leipähyllyt tyhjänä ja sun muut tavarat on välillä loppu, että tuskin sitä kauan riittää yhtään mitään. Että en mä osaa sanoa, että kyllä ainakin maajussi elää sitten, jos ei kukaan muu elää, niin sillä ainakin riittää ruokaa. Ja sieltä sitä jollain hinnalla sitten viljelijät, muut ihmiset saa hakia, jos tilanne tulee. Mutta kyllähän kaikki luottaa siihen, että kaupassa on. Niin, sitä pidetään sitäkin itsestään. Kyllä, perunat tulee kaupasta samaten kuin maito ja liha. Niin. Ne ei tule tiloilta, vaan ne tulee kaupasta. Joo, kyllä, just näin. Nämä olivat Anttilan tilan terveiset Suomen kansalle. Iso kiitos Tonille lämpimästä vastaanotosta ja vieraanvaraisuudesta. Seuraavana vuorossa oli Aution sikatila, jossa pääsimme haastattelemaan tilan isäntää Janne Autiota. Siis Autio Janne tästä Kauhavan Kortesjärveltä ja pian 20 vuotta ollut tässä alalla, vaikka suhteellisen nuori onkin. Päätuotantosuunta on lihasia tuotanto, kasvatus. Ja sitten pellolla kasvatetaan possuille viljaa ja sitten öljykasveja myyttiin. Mä jäin jatkamaan niin kuin kototilaa, isä ja äitin kotitilaa. Siltä kannalta mä päädyin jatkamaan tilaa. Ja ehkä se niin kuin oli semmoinen aika pienestä lähtien, kun alkoi tekemään maatalouden töitä, niin sitten se oli luontainen jatkuva, että siihen jäi ja kävin koulut sille alalle. Millaisia haasteita on nyt ollut viime aikoina? Siis nyt tänä kesänähän oli niin kuin tämä ääretön kuivuus meillä oli niin kuin haasteita, että kaikkihan kuivi pystyy. Sitä myötä sitten sadot jäi kohtalaisen pieneksi ja nyt sitten tähän vielä päälle rupeaa kustannukset nousemaan aika käsittämättömästi. Niin esimerkiksi lannoitteiden hinnat on niin kuin noussut tässä viimeisen kuukauden aikana aika massiivisesti. Ihan kuukauden sisällä? Joo, ihan siis kuukauden sisällä on noussut lannoitteiden hinnat. Sanotaanko, että tänne jotain 20-30%. Okei. Okay. Millaisista summista niin puhutaan? No jos vaikka ihan perustyppilannus maksoi viime keväänä, mä sanoisin, että se on ollut jotain 400 € pintaan, niin nyt se on jotain vähän yli 700 €. Onko tähän mikään taho tai esimerkiksi joku liitto niin yrittänyt puuttua tähän tai tekee jotain parannusratkaisuja? No ei, oikeastaan ei. Se on markkinalähtöinen ongelma. Kun kaasuhinta nousee, niin se valmistus nousee. Mutta rupeahan se olemaan sellainen, niin kuin, vähän sellainen veitsenterillä, että kannattaako sitä enää lannoitetta laittaa sinne peltoon. Mitä sitten tapahtuu, jos ei sitä lannoitetta enää saa? No, kyllä meidän satotasot lähtee pienenä. Se on niin kuin, ihan selkeä. Ja miten siitä tapahtuu, jos ne lähtee? No sitten tarvitaan taas enemmän ostoviljaa possuille. Se näyttää taloudessa sitten aika hankala juttu, jos satotasot lähtee pienen. Koskettaako tämä ainoastaan niinku suojaa sun perhettä vai pitäisikö muidenkin suomalaisten olla huolissaan tästä? No, kyllähän se nyt niinku varmaan isommalla kädellä koskettaa ehkä niinku meidän perhettä, meidän ansiotasoa, mutta kyllä se nyt varmaan näkyy pienellä nousuna tuolla ruokakaupassakin. Millaiseksi sä arvioit Suomen omavaraisuusasteen, että jos olisi sellainen tilanne, että tuotantoketjut ulkomaalta katkeaisi, niin pärjättäisikö me omillamme? No siis tällä kustannustasolla me ei ole kovin kauan omavaraisia, että nytkin on
on ennuste, että no tällä hetkellä Suomessa on ehkä 800 lihasikatilaa, tai ylipäätään sikatilaa, ja 27 vuoteen mennessä on ennuste, että ne tippuu puoleen. Onhan sen sillä tavalla se varmaan, että jos ei me oltaisi omavaraisia, jos vaikka ajateltaisiin semmoinen kriisitilanne, että Itämereltä ei tulisi laivoja Suomeen, niin oltaisiin me melko motissa tähän sitten. Ei sitä Haaparannan kautta Suomea ruokittaisi kyllä millään rekoilla. Mut pitäisikö sen ruoan tavallaan kuitenkin loppua, jotta suomalaiset ymmärtäisi tämän tilanteen konkreettisuuden? Et kun tällä hetkellä, kun se on niin itsestäänselvä asia, niin tuntuu, että suomalaiset ei ymmärrä, että ehkä tulevaisuudessa se ei enää ole itsestäänselvä asia. No siis kyllä, varmaan näin siinä kävisi, jos se loppuisi, niin varmaan sitten niin ruvettaisiin arvostaa enemmän. Mikä on sun viesti sitten niin kuin meidän päättäjille? Et kun tuntuu, että joo, okei, valtamedia ei puhu ja suomalaiset ei puhu, mutta ei kyllä puhu meidän päättäjätkään tästä. Niin mitä ajatuksia se herättää, että maatalous on jotenkin tätä tilannetta katsotaan ihan sormia läpi? Kyllä, mä en tiedä sitten, että johtuuko se jotenkin jostain sellaisesta, että sitä ei haluta tuoda ilmi sitä niin kuin päättäjienkään puolesta. Kyllä ne varmaan tietää tämän tilanteen, mutta haluanko ne puhua sitten jostakin enemmän mediaseksikkaista aiheesta tuolla mediaaiheessa, niin se voisi olla niiden äänestäjien kannalta huomattavasti parempi vaihtoehto. Niin se on varmaan aika varma, ettei sitä niin moni tajuakaan edes eduskunnassa, että kuinka iso paletti. Esimerkiksi jos ajatellaan vaikka Pohjanmaata ja Varsinais-Suomea ja näin, niin kuinka iso, etenkin tässä Pohjanmaa-alueella nämä kolme pohjalaisia maakuntaa, niin kuinka paljon niin kuin rahaa tulee tänne maatalouden kautta ja se lähtee täältä kiertämään sitten palvelualoille. Kyllähän tämä, niin kuin, nämä kolme maakuntaahan elää maataloudesta ihan täysin. Mennään vähän näihin EU-säädöksiin. Tosiaan silloin, kun Suomi liittyi EU:hun, niin sen jälkeenhän niin kuin maatalous on kyllä ajettu aika kovaan ahdinkoon. Niin millä tavalla konkreettisesti nämä EU-säädökset näkyy teidän arjessa? No siis monellakin tapaa. Mullahan on ensinnäkin niin, että mä oon viljellyt aina vaan EU-aikana, että mä en tiedä siitä vanhasta ajasta mitään. Mutta kyllä monella tavalla säädellään esimerkiksi, kuinka kauan mä voin pitää nurmella peltoa, ettei se mene sitten semmoiseksi pysyväksi nurmeksi. Säädellään, no lannoterajoja säädellään, paljonko mä voin lannoittaa. Monenmoista sääntelyä. Monenmoista. Siis ihan joka paikkaan. Mm. Sikalaan on neliömäärät tietyt, paljonko saa olla. Mutta eikö se ole vähän epäreilua, että nämä ilmastonmuutosasiat pistetään aina niinku maatalousyrittäjän piikkiin? Niinku, mä itse ainakin näen, että ne on niinku me ihmiset, ketkä nyt, jos jotkut saastutetaan jotain, niin ne on me ihmiset. Joo, sehän on niinku ihan käsittämätön juttu, että se on meidän syy. Niin, okay. Miltä se tuntuu? No ei, se ihan hyvältä niin tunnu. Se ehkä tuntuu kaikista hulluimmalta se, että multa nyt sitten kynnetään tuolla, kielletään, että mä en saa turvemaata tuolla kynnettämään. Ja sitten se kieltäjä ottaa tuosta jouluaattona lentokoneen lentää jouluksi Taimaaseen, niin se vähän niin kuin pistää miettimään, että mitenköhän tämä meni tämä homma. Miten sitten nämä Venäjä-pakotteet? Millä tavalla ne on näkynyt teillä? Venäjä pakotteet. Siis joo, nyt nehän on ollut niin kauan aikaa, että mä muistakaan sitä. Mutta kyllähän meillä niinku silloin sianlihan vienti Venäjälle, niin sehän loppui niinku seinään. Et vähän vastaava tilannehan on tällä hetkellä, kun se vienti loppui Kiinaan, kun seinä ja meidän hinta on nyt sitten niinku mennyt alaspäin. Just. Mikä on konkreettinen hintamäärä, mitä teidän pitäisi saada lisää, jotta te pystyisitte ratkaisemaan tämän teidän tilan kriisin? Se on semmoinen ehkä 20 senttiä kilolla, mä sanoisin. Niin kuin lihasta? Lihakilolla. Elikkä siis tekisikö se sitten niin kuin 10 senttiä 500 grammaa jauhelihapakettiin. Noin. Ei tuntuisi kovin paljon missään. Niin, joo. No sepä se, että eihän se niinku meille kuluttajille olisi mikään iso juttu. Ei, mä luulen, että se ei olisi mikään, niinku, tuskin kukaan edes huomaisi sitä. Niin, eli aika helpolla kuitenkin aika helpolla, joo. Ja sitten jos me saataisiin vaikka 30 senttiä, niin sittenhän meillä menisi jo tosi lujaa.
Aivan. Mutta minkä takia tätä ei tehdä? Miksi? No en minä tiedä. Ehkä se on se, että se ruokakori pitää olla halpa. Minkä takia sä edelleen oot tällä alalla, vaikka tää onkin kriisissä? Minkä sä asut pysyä tässä? No, ehkä se on tää on ollut niin pitkään se juttu, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten toisaalta mä oon investoinut noihin rakennuksiin ja koneisiin tonne, niin eihän mä pysty niinku tavallaan edes lopettamaan tätä. Niinku, ei sitä niinku palkkatöillä, ei makseta niitä velkoja mihinkään päin. Et se on vähän puoli pakkokin pysyä tällä alalla. Mikä on parasta tässä tilan pitämisessä ja maatalousyrittäjänä olemisessa? No kyllä se on, keväällä pääsee pellolle tonkimaan ja sitten näkee, kun se lähtee kasvamaan ja sitten syksyllä pääsee sadonkorjuuseen, niin kyllä se on parasta. Ja varmaan se, että lapset elää lähellä luontoa. Ei tarvitse kehittää tekemistä. Ne ymmärtää tämän, mitä maailmassa pyörii ja niin kuin, että he ymmärtää sen, että talvella tehdään tietyt asiat, kesällä tietyt. Se on hienoa, että se vuodenajat on eri lailla ehkä läsnä tässä. On se. Kyllä ne niin oppii tässä samalla. Tosi paljon luonnostakin oppii. Niin. Mikä saa teidät jatkamaan tätä tilan pitämistä vuodesta toiseen? Kai se on se pohjalainen sinnikkyys, että pitää yrittää pärjätä tässä. Kyllä se varmaan saa ehkä entiä. Onhan tää nyt aika ihanaa. Haluatko sanoa jotain? Onko jotain mielipidettä? Niin on tässä sellaisia arvoja, mitä ei ole ehkä muualla. Vaikka maatalousyrittäjien ahdinko välittyi vahvasti Jannen puheesta, päättyi vierailumme autioilla kuitenkin iloisiin tunnelmiin. Pohjanmaan kiertojemme viimeinen kohde oli Markku Saaren turkistarha Alajärvellä. Odotimme mielenkiinnolla, vastaisiko haastattelussa saamamme tieto valtamedian tarjoamaa melko karua kuvaa turkistarhauksesta. Eli Markku Saari. Mä oon ollut niinku ihan pikkupojasta asti. On kuvia, kun mä oon lasten rattaissa raktorin peräkärryssä istun siellä, kun hajaan ketulle rehua. Sieltä niinku lähtöä se. Mä oon niin tavallaan kasvanut tähän. Ja sitten itse oon sitten perustanut kaverin kanssa yhteisen tarhani 99 vuonna. Mä oon tykännyt aina tästä. Se on tuntunut niin kuin omalta hommalta. Niin kuin, mä olin aina kaikki, niin kuin oli joululomat ja kaikki, niin mä olin aina sillä tarhalla sitä miehiä auttamassa, vaikka mä siitä mitään ikään saanut. Tai silloin nuorena saanut, niin mä olin siellä auttamassa niitä. Ihan vaan siitä, kun mä tykkäsin sitä hommasta. Mikä se on? Ehkä se monipuolisuus, kun siinä on niin kuin monia eri hommia ja eri vuoden ajan mukaan on eri työt. Et se ei ole koko ajan sitä samaa työtä, vaan siinä niin kuin, ja sitten ennen kaikkea se, kun tykkää eläimistä, niin sitten niin kuin haluaa olla niiden eläinten kanssa tekemisissä. Minkälaisia haasteita sulla on ollut tässä vuosien aikana? No kyllä ne liittyy niin kuin talouteen eniten ne haasteet, mitä on ollut. Tämä on semmoinen ala, että se menee ylös ja alas tuo hinta. Maailman markkinat säätelöi sitä. Jos on ylituotantoa, niin se hinta tippuu. Ja jos on alituotantoa, niin hinta nousee. Kun sanotaan, että Suomen maatalous on kriisissä, niin puhutaanko myös tästä tarhausalasta? No joo, me on oltu kriisissä jo viimeinen 6 vuotta oikeastaan, vai 7 vuotta. Kun mennään jo sekaisin, että kuinka monta vuotta tässä on mennyt. Niin. Tämä näytti jo, että tämä rupeaa vähän paranemaan. Niin sitten tuli korona ja nyt näyttää, että nyt tulee se, että kun maatalous menee noin huonosti, me ei saada kunnon raaka-ainetta sieltä ja sen raaka-aineen hinta nousee. Onko ne säädökset tai nämä, mitä esimerkiksi vaikka EU-suunnat tulee, niin joo, niin sun mielestä on hyvä, mutta onko siellä jotain, mikä on sun mielestä myös järjettömiä? Ketulla pitää olla siellä semmoinen verkkohylly siinä häkissä, jossa se saa mukamas loikoilla. Mutta ei se siitä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Minkä takia tämmöinen on sitten tehty?
No se on, joku on sen keksinyt, että sillä saadaan mukamas niin kuin lisää tilaa niille sinne häkkiin, että kun toiset saa olla ylempänä ja toiset alempana, mutta kun hyvin vähän ne käyttää sitä. Niin, eli joku on siis keksinyt sen, mutta hän ei niin kuin ollenkaan ymmärrä, että miten se käytännössä meinaa. Niin. Miten tämmöisiä päätöksiä voidaan tehdä, jos ei tiedä, että miten se käytännössä toteutuu? No, se on hyvä kysymys. Mitä sä ajattelet itse, pitäisikö poliitikkojen ja päättäjien olla enemmän perillä siitä, että mitä tämä kaikki on käytännössä? Osa poliitikoista on erittäin hyvin perillä, mutta sitten se on se vastustus on niin kova, että se on aivan sama, mitä ne sanoo, niin eihän, ne, jotka ei hyväksy tätä, niin ei ne tule ikään hyväksymään. Ei niille ole mitään muuta vaihtoehtoja. Se ei ole semmoisia sääntöjä, että se käy niille. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, että lopetetaan tämä. Se on niin kuin, se vaan on näin. Tämä turkistarhaus, niin tämä on ollut aikamoisen suuren osallisen alla tässä viime vuosina. Ja on käyty tosi iso julkista keskustelua siitä, että tämä on tosi epäeettistä ja että tämä ala pitäisi ajaa kokonaan alas. Niin mitä ajatuksia ja tunteita tämä herättää sinussa? No, kyllä se aika surullisia tunteita herättää, koska se on, mun mielestä se perustuu niin kuin väärin faktoihin, niin kuin, mitä ihmisille tuodaan. Eli käydään yöllä kuvaamassa tarhoja, eikä väitä sitä, etteikö siellä olisi niin kuin ollut ongelmia. Varmasti löytyy ihan jokaisesta eläinhommista niin jotakin sanomista. Jos kaikki perataan läpi, niin kyllä varmasti löytyy näin. Mutta se, että ei siitä voi syyllistää niitä niin kuin kaikkia tarhureita. Mutta sehän on alkanut jo silloin, milloin ne ensimmäiset niin sanotut kettutytöt oli. Mä oon ollut varmaan yläasteella ehkä, kun Evijärvellä ne päästi irti niitä kettuja. Mä oon ollut siellä yöllä sitten isän kanssa vartiossa, että jos ne tulee uudestaan. Mistä se ajatus on heille tullut? Hyvä kysymys. Ajattelet sä, että se on heidän itse keksimä vai onko siellä ollut taustalla joku lompaa? No, todennäköisesti joku sen on maksanut sen leikin. Ei kukaan lähde Helsingistä tänne yöllä vapauttamaan kettuja, jos ei joku maksa sitä hommaa. Ja mihin sä ajattelet, mihin tällä kaikella halutaan päästä? Semmoinen ajatus itsellä kävi jossakin kohdalla mielessä, että kun tuli tekoturkista. No sehän on öljyalalle niin kuin selvä bisnes. Näin mä oon ymmärtänyt, että jossakin kohdalla niin nämä olisi niin kuin rahoittanut näitä vastustajia niin öljyfirmat. Mutta en usko, että näin tänä päivänä. Mä en tiedä, onko se niin vahva se jotenkin se vihreä aate tällä hetkellä, että kukaan ei tohi edes, niin kuin vaikka ajattelisi eri lailla, niin ei tohi niin kuin lähteä siihen, että ei tule sitä paskamyrskyä siitä. Niin näin mä sen ajattelen, että se menee. Että vaikka ne, jotka on eri mieltä, niin ne on hiljaa. Elikkä tavallaan, niin kuin monessa muussakin asiassa Suomessa, niin vähemmistö päättää, mitä enemmistö saa tehdä. Niinpä. Eikö tämä ole vähän niin kuin rinnastettavissa kiusaamiseen? No, kyllä. Mitä sitten tapahtuu, jos käy niin, että tämä kettutarhaus tai turkistarhaus ajetaan kokonaan alas? Mitä seurauksia siinä on suomalaisille? Työpaikkojen menetys, se on aivan valtava. Koska ei se ole pelkästään ne tarhaajat, vaan se on kaikki mikä infra tälle on luotu tätä tarhausta varten. Nuo häkkien teot, kaikki. Ihan kaikki, mitä täällä tarvitaan, niin se työllistää niin kuin välillisesti niin älyttömästi ihmisiä. Ja rehutehtaat, siellä on paljon ihmisiä töissä. Kyllä se, niin kuin, se koskettaa ihan älytöntä määrää. Ja sitten kun lukee näitä, että, kyllä ne jotakin, että kekseliäitä ihmisiä, että kyllä ne jotakin keksii. Joo, kyllä osa varmaan keksiikin, mutta ei niille kaikille ole töitä. Ja kun me halutaan asua täällä. Me ei haluta asua kaupungissa. Se on meidän oma valinta. Niin se on todella vaikea. Mun mielestä monesti just unohdetaan näissä keskusteluissa tämä inhimillinen puoli. Että, ja onhan se tavallaan, niin kun, se on mun mielestä aika naurettavaa jopa, että me niin kun, näin paljon ollaan kiinni siinä ajatuksessa, että mitä nämä ketut kokee. Joo. Ja sitten unohdetaan täysin se, että mitä nämä ihmiset kokee. Joo. Eli mulla itselläni ainakin semmoinen tunne, että ikään kuin tällä hetkellä eläinten asiat menisivät niin kuin ihmisten kyllä, asioiden kyllä, edelleen. Kyllä, kyllä. Se on ihan samaa mieltä tuosta. Noin mä koen sen itsekin. Se on juuri näin.
Mutta mikä sun mielestä olisi ratkaisu tähän? Mun mielestä, jos mä saisin päättää. Mun mielestä niin jatkettaisiin niin kuin näillä säännöksillä, mitä tällä hetkellä on. Minä koen, että niillä on riittävän hyvät olosuhteet noilla ketuilla. Niitä hoidetaan. Jos niitä hoidettaisiin huonosti, niin se lopputuotekin niin se olisi huono. Se on hyvin yksinkertainen. Jos ei niistä huolehi, niin ei, et sä saa sitä hintaa, mikä sitä pitää saada. Niin. Mut miten sitten sun ketut? Pitääkö se paikkaansa, että niillä on tosi huonot ja epäeettiset olot? Ei minusta. Ja niin kuin mä oon sanonut, että se, joka ei tule hyväksy tätä alaa, niin ei se ajattele samalla lailla, eikä se näe sitä asiaa. Niin. Mutta miten niiden onnellisuus? Onko se todella onnellisia? No, en mä tiedä, kun se menee välillä ruokkimaan, niin siellä maataan selällään tuolla häkissä ja katsellaan sieltä, että nyt se tuli. Niin en mä nyt koe, että se oikein siellä on surkeanakaan. Että, niin. Koska luonnossa, jos kettu on, tai mikä eläin vaan kun on luonnossa, varsinkin kettu, niin se eihän silloin niin kuin, ei se kule siellä kattele, että kylläpä on mahtavat maisemat, niin kuin me ihmiset mennään. Ei silloin ainut asia, mitä se hakoo, niin se on se, että se saa ruokaa jostakin. Ja sitten keväällä, että se pystyy lisääntymään. Siinä on niin kuin ne. Ei se ole mitään, että ei se kule siellä, että kylläpä on mahtavaa. Mä en niin kuin voi uskoa että se on totta, mutta kun nämä kaikki Disneyn touhut ja kaikki, niin se on inhimillistetty ihmisen tasolle se. Niin tottahan tänä mä luuloo, että ne on niin. Markku ei itse ole viljelijä, mutta kysyimme häneltä silti Suomen omavaraisuudesta ja sen tärkeydestä. Ne ei vaan ymmärrä sitä koko kuviota. Justiin niin kuin ruoka, se omavaraisuusaste. Sehän menee niin kauan hienosti kaikki toimii, vaikka me ei tuoteta yhtään ruokaa. Kun ei tule mitään ongelmia. Kaikki menee niin kuin... Mutta eihän se tarvitse, kun tämä koronarokotehommakin esimerkiksi, niin isot maat rohmus heti itselleen kaikki ja toiset saa sitten, pienet maat saa sitten, kun ne joilla on rahaa, niin ne päättää. Että mitä sitten, jos tulee joku tämmöinen tilanne ruokapuolella vastaava, niin mitä, luuloko ne, että me on sovittu nyt, että tänne tulee ruokaa, niin ei varmaan tule. Eli sä ajattelet, että meillä on tulevaisuudessa tulossa vaikeita ajat? Kyllä, kun me ajetaan turveala, nyt oikein hyvä esimerkki täältä, niin mistä se lämpö tulee? Mitäs jos, kun nytkin ollaan tuontisähkön varassa koko ajan, niin mitä kun joku tulee pulaa jossakin muualla, niin se, kuka maksaa eniten, niin se saa, niin ei, me ei olla ainakaan ne, jotka pystyy maksamaan sitä kaikista eniten. Ei meillä ole rahaa maksaa sitä. Kannattaa avata silmät ja vähän kyseenalaistaa päättäjien toimintaa. Ja mitä sä haluaisit sanoa päättäjille? No... En sano mitään. Ei mitään, ei sillä mitään. Ei se ratkaise, vaikka mä sanon niin. Se ei yksin, niin se ei ratkaise vielä mitään tässä. Mutta mitä sä ajattelet EU:sta? No, mä oon ollut sitä vastaan alusta alkaen ja oon edelleen sitä vastaan. Sen takia, koska ne on nämä isot maat määrää. Niin kuin mä sanon, että se ei ole rahaa, niin se määrää. Niin näin se menee tässäkin. Uskotko, että Suomea ohjataan vahvasti ulkomaan? No, kyllä mä... Sitä ei ehkä niin kuin näin mukamassa ohjata, mutta sitten annetaan säännöksiä, että jos ei te tee näin, niin te ei saa näitä. Ja niin kuin tässä maatalouspuolella on todella paljon. Eihän se tälle kettupuolelle, ei siellä ole niin semmoisia säännöksiä taas tuu sieltä EU-kautta. Että ne on kyllä enemmän meidän kotimaista tuotosta nämä säännökset, mitä tänne yritetään lykätä. No, millaisena sä näet turkistarhauksen tulevaisuuden? Olen miettinyt tuota kysymystä, niin en mä tällä politiikalla niin en oikein hyvänä näe sitä. Että en mä niinku... Lapsella aina sanoo, että mä tuun sitten sinne, että ei kun te opiskelette, te hommaatte jonkun muun ammatin. Tämä on liian epävarma, mä en niin kuin halua tätä niin kuin niille. Suurkiitos Markulle kiinnostavasta keskustelusta ja suorista mielipiteistä. Haastattelu muutti meidänkin näkemyksiämme turkistarhauksesta. Kiertueemme päätyttyä meillä oli selvää, että Suomen maatalouden elvyttämiseksi tarvittaisiin nopeita ja tehokkaita toimia niin päättäjiltä kuin kansalaisilta.
Mikäli maatalous annetaan ajaa hallituksen ja EU:n toimesta alas, odottaa meitä suomalaisia mittava ruokapula. Tarvitsemme konkreettisia tekoja, jotta pystymme takaamaan maamme huoltovarmuuden. Kiitos jokaiselle, joka osallistui omalla työpanoksellaan dokumentin tekoon. Pohjanmaa kohteli meitä äärimmäisen hyvin ja olemme erittäin kiitollisia maatalousyrittäjille, jotka antoivat äänensä tärkeän aiheen puolesta. Kiitos, että olet kiinnostunut Suomen maatalouden tilasta. Nyt on meidän kansalaisten aika näyttää, mihin suuntaan haluamme Suomen maatalouden kehittyvän.